Luistovoiteluun tarvitset siklin, harjat, paraffiinin ja voiteluraudan. Ensin kuitenkin puhdistetaan suksit puhdistusvoiteella. Valmistellaan purkkia ja suihkutellaan koko suksen mitalle. Sitten kuituliinalla pyyhkäistään liat pois. Kun suksi on puhdistettu, otetaan paraffiini ja lähdetään levittämään sitä suksen pohjavoiteluraudan. Tällä kertaa käytetään matala fluorista voidetta, koska se sietää paremmin kosteutta ja hylkii niitä epäpuhtauksia, mitä sinne suksen pohjaan saattaa tulla. Varo, et polta suksen pohjaa, eli pidä rauta koko ajan pienessä liikkeessä. Nyt kun suksi on jäähtynyt, aletaan siklaamaan ja siklauksen jälkeen harjataan. Ensin otetaan olas puhtaaksi ja muista aina lähteä täältä suksen kärjestä. Sitten siirrytään ihan suksen pohjaan. Otetaan kantet, jotta voide ei jarruta siellä. Ja paina vaan reilusti siklillä suksen pohjaa, jotta kaikki voide lähtee sieltä pois. Harjauksessa otetaan ensin messinkiharjalla, jotta saadaan kaikki huokosetkin sieltä puhtaaksi voiteesta. Ja tärkeää muistaa, että tällä messinkiharjalla harjataan vain yhteen suuntaan, että ei vioteta sitä suksen pohjaa. Ja sitten nailonharjalla tehdään viimeistely. Ja nyt on luistot kohillaan ja nyt on mukava lähteä hiihtämään luistelusuksia.